klassikkoreeni. Yksi lobby ja yksi volley. Joo. Pidetään semmonen keskitaso intensiteetti. Mä en lyö mitään iskuja, mä en oo ihan vielä siinä kunnossa. Eli siis semmonen... mä en aina korista. Ei, korista just. Korista, eli mä en palauttele näitä. Joo. Lobby ja sit volley liikkeestä. Joo. Ai että tää on niinku pitkästä aikaa. Ota kori lähellä, niin sit sulla on siinä koko ajan kapot moodi. Joo, siis sä lyönt ihan minne sattuu. Joo. Aika pa... Joo! Nimenomaan. No niin, yleensä se on päivä. Vaikin. Hyvä lyönti, tuli helpompi palautus. Niin se ansaitsi sen mukaan. Joo. Silloin mäkin myös. Oli niin paska, että tuli. Siinä. Toi on hyvä, tossa saat tuon askeleen mukaan, koska mä huomaan, että mä oon vähän liikaa verkossa niin tällainen. Sama. Et, sä lyöt ihan mihin sattuu. Niin lobit tulee ihan mihin sattuu. Mä sanon sitä mieltä, että tätä perusreeniä ei voita mikään. Okei, me tulee. Nyt on hyvää virheetöntä tekemistä. Yes. Ylläri, ylläri. Vielä 4. Viimeinen, vaikee. Hei. On se aika moista. Oh. Mä duunin. Eli täytyy sanoa kyllä pieni kiitos Unicarein suuntaan, että sieltä heidän edustajanakin aikaisemman blogia huomasi, että on siitä paljon vaivoja meikäläiselläkin ja toi sitten mun kotiin tämmöisen laitteen. Tää on nyt sit puhdistanut täällä sisäilmaa viimeiset 5 viikkoa. Ja täytyy kyllä sanoa, että on tehokkaasti poistanut sitten sisäilmasta vaikka mitä, että täällä on ollut tosi kiva hengittää ja olla. Ei tullut semmoisia niin pahaa allergiatuntemuksia, mitä on yleensä sitten tullut. Että iso kiitos sinne heidän suuntaan ja jätän tuohon linkin sitten, mistä voitte tutustua heidän tuotteisiin, että jos haluatte vaikka yrityksellenne tämmöisen tai kotikäyttöön, että siellä on erilaisia tuotteita. Käykää tsekkaamassa. Tällaisen välillä on nyt vaan hyväksyttävää, että joka päivä ei voi maailmaa muilla. Välillä paras, mitä voi tehdä itselleen, on olla paikallaan ja nyt onneksi tulee taas VPT, niin tuolta voi katsella. Ja Foodora toimitti ruokaa tänne näin, niin mikäs tässä? No niin, kesäpäivää täältä Turusta ja nyt sitten mä oon päässyt pahimpia särkylääkkeitä tähän kasvojen oireisiin tiputtamaan. Ja nyt alkanut tulee vähän kipusignaalia sitten myös tuolta selän puolelta, että se viimeinen kuukausi mennyt kyllä niin kovassa pöllyssä ton kipulääkkeiden takia. Semmoset terveet kipusignaalit tuolta selästä on sitten vähän jäänyt unholaa ja nyt onkin vähän semmonen pelko tässä, että olen nyt mennytkin sit liian aikaisin kentällä tehnyt vähän liikaa liian innokkaasti. Ja ei tässä nyt sillä lailla mitään hätää ole, että ei mulla semmosia jalassa ole mitään semmosia oireita ja alaselkä sillä lailla jomottaa, että se on varmaan semmoista mikä siihen kuuluu, mutta kyllä tässä nyt
Nyt kun mä oon tiputellut noita lääkkeitä, edelleen siis on vielä vahva annos, mutta vähän alkoi niinku hirvittää, että ollaanko mä tehnyt liikaa ja liian innokkaasti. Mä en tiedä. Tai näin tähän prosessiin kuuluu, mutta niinku hirvittää suorastaan ja ahdistaa. Mutta tästä on nyt matka fyssarille ja katsotaan minkälaisia harjoitteita sit saadaan taas selän kuntouttamiseen. Ja mennään ottaa tosta Mehiläiseltä, Tinnusen Markolta, muutamat vinkit sinne, että miten mä saisin jotain progressiivisuutta tohon mun selän kuntouttamiseen. Katsotaan mitä liikkeitä siellä on Markolla mielessä. Tää on muuten vaikea, niin kuin tääkin. Mm. Joo, ja niin kuin omassa mulla tulee tähän, että nostaa kaikki. Niin ne herjistyy sinne. Niin toi malta pysyy tuolla. Joo. Ja sitten kaksi syy. Okei. Nyt tää on jalan nosto, tää leike, eikä selän nosto. Leike. Mun mielestä tää on vaikeampi tää oikein, se on vasen puoli. Tää on helpompi tämä. Joo. Tää on toinen. Joo. Vaikea. Joutuu vähän funksiin. Oh. Joo. Siis joo, tähän tuli ihan siis selkeämpi idea nyt. Hyvä. Eli enemmän toi sulle rintakehän hallinnan harjoite kuin mikään muu. Saa jaksaa ton sun jalankin nostaa. Se on niinku se probleemi. Mitä käy samalla kun jalka nousee? Se on se juttu siellä. Joo. Työntö. Jes. Ja eteenpäin jo. Jes, ja takas. Lapa pysyy rintakehää vasten. Nyt tässä videolla näkyy hyvin, että se ei todellakaan rintakehää vasten se lapa. kaikkea muuta kuin rintakehää. No niin, oli mun korjaantu paremmaksi. Joo. No niin, ollaan pysytelty pois padelkentiltä ja tehty peruskuntoa tässä, se mitä voi. Ja pahin lääkekuorma, sitten, mitä on ollut tuohon kasvojen oireisiin, niin on saatu nyt purettua. Mut toki edelleen todella voimakas valitettavasti, mutta nyt sillä lailla, että tuntee semmoisia terveitä kipusignaaleja tuolta selästäkin. Että se oli just yksi syy, minkä takia sit sinne kentälle jotenkin tuossa vähän ehkä turha varhaikin jo meni. Ei oikeastaan tuntenut semmoisia kipusignaaleja, mitä niinku tavallisesti tuntis, koska se oli niin vahva ja sitä vähän veti semmoisessa pöllyssä vaan. Mäkin ollut nyt sitten rauhallisemmin ja malttanut tehdä muita juttuja. Et ei se nyt sitten parista viikosta, kolmesta viikosta, niin jos puhutaan vuosista eteenpäin, niin ei viitteisi ryssiä tätä kuntoutusta. Ja ennen tätä vaihtoa, niin sä olit pelannut siis padelia. Mä olin saanut sen kipinä joo, ja niin. Sitten se oli 2019 vuoden alusta, kun täällä Turussa oli sitten tämä sisäkenttä, niin siellä sitten lätkittiin, ja siinä oli itse asiassa tiettyne iltavuorot oli, mä olin silloin vielä opiskelija, niin kieltäydyin silloin monesti noista opettajasijastushommista. Mulla oli pelivuoroja varattuna, että mä pääsisin sitten edes päivällä pelaamaan. Joo. Se oli silloin jo näin iso juttu kumminkin. Se oli mulle, joo, koska silloin se täytti semmoisen niin kuin urheilija-aukon ja semmoisen effort, että mihin mä laitan sen mun kaiken effortin. Hetken aikaa, kun mä olin sitten ensimmäisen selkäleikkauksen jälkeen terveenä, niin laitoin kyllä tosi hyvän kuntoon itteni ja pelasin korista kolmosdivaareja tuolla Raumalla, missä opiskelinkin. Mutta sitten se ei enää niin kuin tyydyttänyt se semmoista urheilijatunnetta tuolla sisällä, että vedät sitä kolmosdivaaria. Joo. No jos tavallaan niinku... Sä oot nyt täytät 28 tänä vuonna, eikö joo. Niin? Miltä tuntuu
hypätä tavallaan niinku tavoittelemaan ammattilaisuutta niinku 28-vuotiaana, koska yleensä siitä pitäisi ottaa niinku 10 vuotta iästä pois, niin miltä se tavallaan tuntuu ja mikä tässä padellissa on se, että niinku, onko se tavallaan niinku, olisiko tämä Espanjassa mahdollista, että sä aloittaisit 28-vuotiaana ammattilaisuuden, vai onko tässä just se, että niinku, se on tavallaan etu, että sä oot Suomessa ja Suomesta on niin pieni juttu tai tuore juttu tavallaan, niin onko täällä tavallaan helpompi päästä jotenkin niinku näytille tai tavallaan sille esille, tiedätkö? Joo, no siis ihan absurdi ajatus, että mä täytän 28, mä oon pelannut mailapelejä niinku todella vähän lopuviimein ja nyt sitten padelia intohimoisesti semmoisen 2,5 vuotta. On laji vähän enemmän tietty ollut kosketuksia, mutta viimeiset 2,5 vuotta sillä enemmän, niin mietin, että mä siitä hyppään ammattilaiseksi, niin onhan se tosi kummallinen ajatus ja vähän niin kuin pelottaakin, että mitä siellä horisontissa on. Mutta se on just nyt, että mä aika varhaisvaiheessa tietty sen älysin, että jos sä oot tämmöisen pienen lajin edustaja, niin jos ei noin sosiaaliset mediat ole kunnossa ja se ei ole semmoista aktiivista sisällöntuotantoa, niin sit sä et oikeastaan mitään. Ja pitää tehdä itsestä houkutteleva, tehdä sitä duunia, mikä ei tapahdu sitten itsestä. Et se on niin kuin, mikä mahdollistaa sen, että mä voin sit oikeasti katsoa, että mihin se sitten riittää. No niin kuin kävin nyt videosta ilmi, niin ollaan päästy vähän tavallisempia juttuja kohti ja päässyt vähän reenin makuun ja tällä kuluneella viikolla päässyt vähän lyömään iskulyöntejäkin ja vähän fiilistelee, ehkä vähän jopa palamaan siihen vanhaan tuntemukseen. Tuossa oli aika pitkään oli semmoinen olo, että on kuin varjo omasta itsestään ja koko ajan tuntuu, että nyt se varjo on vähän niin kuin, se on miedompi se varjo, että se ei ole enää niin voimakas tumma varjo, että ollaan pääsemässä sinne, missä oltiin ja jossain kohtia varmasti sitten sen tason yläpuolellekin. Et tässä nyt on ensin ottaa tatsia ja perusreeniä tonne vyö alle. Et ihan ylipäätään se, että saa sitä pallo tuntumaan ja lyönnit alkaa taas tuntua omimmilta ja sitten, että saa selkää semmoista tervettä vetreyttä. Et se oli alkuun aikamoisen jäykkää sit olla tuo kentällä. Ja sanotaan, että nyt on tämän kasvojen tilanne sitten sellainen, että edelleen joutuu noita hermosärkylääkkeitä ja joutuu vielä sitä opioidiakin käyttää tuohon tuntemukseen, mitä siitä tulee, että se on niin voimakas. Ja siihen mä oon nyt sit saamassa tyksistä vielä semmoista TMS-hoitoa, että josko se sit auttaisi siihen. Mutta edelleen aikamoista sopeutumistahan tää on, että vaikka se nyt pääsee kentälle, että se on sit silti melkein yksi tapahtuma per päivä, ehkä yksi valmennus, että mä oon nyt muutamia vetänyt ja sit melkein kotiin lepäilee. Mutta näin se nyt menee. Mut todella ihana päästä palamaan tavallisten juttujen pariin pikkuhiljaa. Ja vaikka vielä aamuisin on aika tokkurainen olo ja ei oo ehkä vieläkään sitä drivea, mikä tosi oli, mutta ollaan menossa oikeaan suuntaan ja tehdään asioita oikein. Että se on tosi hyvä fiilis. Ja mitä tulee kentälle ja tuonne tavoitteisiin, kun lähtee tässä tavoittelemaan ammattilaisuutta. Seuraavassa blogissa vähän lisää siitä, että mitä se sitten käytännön tasolla tarkoittaa, että mitä asioita tehdään, että pystyy olemaan ammattilainen. Ja kyllähän se vielä kieli nykykunnosta, että olin itse mestarin kanssa, Falin kanssa vielä pallottelee siellä crossipelissä. Ja sinne lipsahti, olisiko se nyt sille nyt kun pelattiin, niin lipsahtanut sille 3 ja 2 gameja taisi mennä kahdessa erässä lipsahti. Et semmoinen vahinko tässä pääsi käymään, että eihän hänelle olisi kuulunut antaa yhtään gameja. Mutta hyvin hän sitten niitä kuitenkin koukki sieltä. Hyviä juttuja tapahtuu ja selän kanssa aletaan taas ole oikeilla raiteilla. Ja nyt on ajatuksena tietenkin, että on se joku, mikä altistaa niin kuin rasituksen ohella varmasti tuommoiselle, mihin mä voin itse vaikuttaa. Et mä otan niistä jutuista nyt selvää, että mitä kaikkea mä pystyn tekemään, jotta mä en sitten altistaa sitten uusille loukkaantumisille. Et selän kanssa tos kun oppii olemaan, niin ollaan tosi hyvällä polulla ja nyt sitten vähän harjoittelee, että miten tämän kasvojen oireen kanssa tehdään. Toivottavasti se tosiaan lievittyy, mutta muuten niin se on vielä vähän semmoista tasapainolla. Jos mä yritän laskea sitä särkylääkettä, niin siinä melkein käy sillä lailla, että sitten se oire taas voimistua on mennyt monta yötä tosi huonosti sen takia, että se on aikamoista tasapainoa ollut nyt sitten vielä. Sitten on tosi tylsä meidän olla se kentälläkin semmoinen hidas ja vähän tokkurainen, vaikka siitä niinku peruspelistä ja peruspallottelusta tuleekin jotain juttuja, mutta silti, että sit se vie semmoisen tietyn terävyyden sitten kuitenkin pois, kun niitä joutuu syömään. Et toivottavasti pääsisi niistä mahdollisimman nopeasti eroon. Kiitoksia kaikille katselukerrasta. Otetaan ensi vlogiin vähän sit juttuja, että miten mennään sit kohti ammattilaisuutta, mitä mä näen siellä tärkeänä. Ehkä mitä lajitreeniä otetaan ja mitä fysiikkatreeniä otetaan ja katsotaan, mitä kroppa kestää. Mutta semmosia tiedos. Pysykää kuulolle, ottakaa Instagram myös haltuun. Nauttikaa kesästä, nauttikaa padelista. Vamos!